Sata ropisee. Pili pom. Pili pom. Hiljaa tiimi. Epen varpaita särkee. Pili pom pom pom. Epen vasenta jalkaa särkee. Pili pom. Ulkona sataa vettä ja jyrisee ukkonen. Yes! Mä tykkään, rakastan ukkosta. Joten mikä sen parempi hetki silloin ukon ilma-aikaa, kun pelata vähän SimCityä. Toivotaan, ettei kone sammu. Jos tää video menee 1-2 poikki, niin tiedätte sit minkä takia. Kasvava kaupunki. Maksaa rähä. Emme sitä nyt ota. Avataan sakkunoita vähän, nähdään. Mutta niin. Joo, anteeksi. Hyvää iltapäivää, huomenta päivää kaikille teille tubettajille. Ja nyt taas jatkuu SimCity 4. Mikä mä en nyt enää taas osaan pelata tätä, en oo pitkäänkään pelannut. Tossa minä just luin muutaman kommentin, mitkä tiedätte kyllä ketä ootte, ketkä oli laittanut mun edelliseen osaan, muistaakseni. Tää on kai tossa 7. Katsokaa lukeeko alhaalla ylhäällä, missä nyt se onkaan. Mikä osa tämä on, mutta niin, muistaakseni edellisessä osassa. Niin. Ajattelin, että hitto viekö. Nyt heti iski niinku semmonen. Nyt täytyy pelata. Kiitos teille. Mut joo. Joku oli laittanut kehotuksen, että pitää rakentaa asema tänne. Ja tää lakaa jostain hiton syystä. Mä veikkaan, että siinä tarkoitettiin niinku matkustaja-asemaa, koska eiks mulla rahtiasema täällä oo? Eiks toi on rahtiasema? Joo, tai tavara-asema. Ihan sama. Mut niinku rautatieasema tässä on täällä kanssa. Rautatieasema. No joo, mä en sen voi tähän laittaa. Joo. Pannaan tohon. Siinä on toinen rautatieasema. Nyt toi Petropolis hieno paikka, meillä on 2 rautatieasemaa. Niin se on muuten toinen asema. Niin se on täällä asti. No se on itse asiassa joo. Se on ihan hyvässä paikassa. Jossain kolaroitiin. Että kun mä taas muistasin. Niin. Yksi kehotus, mikä oli, niin katso peruskoulut, koska minä en ole niin tarkkana mistään, mitä täällä tapahtuu. Missä minun koulut on? Minä en näe, missä minun koulut on, minä katson täältä niin. Joo, tonne voisi ehkä laittaa peruskoulu jonnekin. Tännekin voisi itse asiassa laittaa. Mä nyt no tuo koulutuksen taso on aika surkea tällä hetkellä. Suuri peruskoulu. No sehän me rakennetaan. Mikä parempi paikka suurelle peruskoululle kuin suoraan vitsi rautatiekiskojen vieressä. Kuinka iso tässä on muuten tää alue? Tämähän on pirun iso tää alue. Pitäisikö se panna tohon keskuksen? Me jätetään tohon jonkun verran tilaa jollekin toiselle rakennukselle. Mitä? Tulipalo. Fire! Äkkiä, ei kun hälytysajoneuvo. Täällä palaa, kello pyörimään. Tai siis aika pyörimään. Mulla on koko ajan ihan ihme nappeja. Noi sieltä tuli. Ei oo mitään hätää. Petropoliksen palokunta järjestää sen. Kai se voi panna tähän messukeskuksen viereen, miksei? Kyllä sais olla vähän keskempänä tuolla. Pitäisikö sittenkin pistää tuohon? Tämähän vaan, tossa on yksisuuntainen tie, niin eikö se ole ihan hyvä? Tohon vaan. Hyvä peruskoulu.
Koulutuksen määrärahoja nyt supistellaan heti. Koska me ei haluta. Joku varmasti sanoo, että on tyhmää tehdä näin, mutta mä nyt supistan tätä. Miltäs meidän taloudellinen tilanne näyttää? Me ollaan vieläkin tehdä vähän tappioita. Joten meidän täytyisi tehdä asialle jotain. Minä edelleenkään kun en ole mikään... Anteeksi, mun penkki voi muuten vähän narista sit täällä taustalla. Minä en piereskele. Ja sitäkin joskus harrastetaan. Mutta mitä me nyt täällä niinku tällä... Onks noin... Kyllä ihan käytössä olevia. Näytti niin tummilta, että ne on niinku hylättyjä rakennuksia. Oliko tässä missään lähellä linja-autoasemaa? Mistä minä näin liikenne? Määrä. Bussi. Bussit liikkuu aika jännästi. Miten minä näen bussiasemat? Kuinka minä näen bussiasemat? Minä otan tästä näinkö minä missä on bussia? Ei, ne ei highlightannut millään. Koska SimCity 2013 ne niinku päin hehkumaan samankaltaiset rakennukset, mutta mä en nyt kukaan paina noita noppeja. Onks mä lait? Ei tässä on missään asemaa. Eihän. Ei ole. Sitten meidän täytyy laittaa tohon asemaan. Eiks vaan? Yksisuuntaiselle tielle, eiks vaan? Ei. Tässä on. Sitten mä haluan panna tohon viereen jotain tommonen iso peruskoulu. Mikähän siihen voisi täräyttää? Skatepuisto, ei tommoset. Jossain taas pellit rymisee. Pellit rymisee jossain. Tuohon vois pistää muuten ison leikkikentän. Iso leikkikenttä. Keskikokoinen leikkikenttä. Se on. Se siihen ja... Toi. Täällä olisi ihan kivaa asua, eiks nyt? Hei, ambulanssi tehtävä. Epäilyttävä ambulanssikuski. Olen pahoillani. Alustavat tiedot ovat osoittautuneet vääriksi. Tämä tehtävä ei sittenkään ole suoritettavissa. Tarkkailen tilannetta siltä varalta, että se tulee uudelleen suoritettavaksi. Kusetusta. Klikkaa samaa Sammarin autoon. Laamamiina vaatii uhrinsa. Konsultointitoimisto Ketru on vaarallinen paikka. On tapahtunut onnettomuus. Paha aavistamaton jalankulkija on liukastunut laaman läjään. Siis laaman paskaan vai? Ja mahdollisesti murtanut lonkkansa. Hae potilas ambulanssilla ja vie hänet sairaalaan mahdollisimman nopeasti. Yes, ollaanko me enää pelaa? Mitä tapahtuu? Sori, nyt tapahtuu. Noniin. Tee töötti jumia, mitä jääks meillä oikeesti Space Marine vai miten? Ei vitsi! Haluaisitko poliisiautoa painua pois tieltä? Sinne saa.
Draama Miina vaatii uhrin. Loistavaa poliin työtä. Sairaala vastaanotti ajoissa potilaan, joka muuten sattui olemaan maineikas puolalainen Tristreptokokko. Tohtori Streptokokko. Ja nyt hän toipuu mukavasti omassa yksityishuoneessaan. Hän on niin vaikuttunut kaupungin ambulanssipalvelusta, että haluaa perustaa kaupunkiin influenssa-instituutin. Wow. Niinku ihan tosta noin vaan. Tiedättekö minkä aika muuta lapsukas nyt on? Niin sitten. Konstaapeli Keijo. Autovarkaus käynnissä, paina kaasupohjaan. Jos haluat napata varkaan, varas ei taatusti antaudu helposti nappaa Rosma ennen kuin hän ehtii pois kaupungista. Nyt konstaapeli Keijo kyllä lähtee. Ei ollut kyllä ihan tarkoitus, että se noin. Konsta! Itse nää kuskit on niin törttejä täällä kyllä. Varovasti. Häh? Onnittelut autovarkaan pidätyksestä. Keijo kiilasi suoraan auton eteen. Pitäkää varannekelmit. Pormestari Epe valvoo kansalaisten turvallisuutta konstaapeli Keijon avulla. Huippuluokan poliisiasemalla aivan ulottuvilla se. En näy. Jaha. Siellä talot nousee. Paras paikka asua ikinä. Joo, meidän täytyy varmaan rakentaa lisää asuinympäristöä. Katsotaan minkälaista asuintilaa tässä on. Harvaan asutettua. Sori, ei ollut pimputtaa ovikella, mutta mä hausin pihamaan tiedot perhana. Ei. Pois. Keskitaso. Alalla. No näkeehän se tuoltakin toi merkki. Joo. Meidän pitäisi ehkä rupea päivittelemään näitä joitakin tontteja. Eiks näitä voi tästä vaan päivitellä tällä? Se on nyt niinku korkeamman tason. Okei. Siihen on ollut semmos kyllä. Mistä sä muuten tietät mitä? Oi, hyvää sölvikoja. Klik, klik, naks, naks. Alueet. Harvaan asuttu, harvaan asuttu, harvaan asuttu. Harvaan asuttu. Harvaan asuttu. Kuinka minä nostan? Minä haluan nostaa tuota. Se olisi niinku korkeampaa tasoa. Keskitiehän asuttu. Anna tuostakin keskitiehän asuttu. Tuostakin. Keskitiehän, keskitiehän, keskitiehän. Tiheän asuttu. Okei. Joo. Elikkä nyt siinä niinku saa rupee isompaa taloa tulemaan. No en malta ottaa, että tähän tulee oikeesti joku kerrostalo. Mieti sit silleen, että tähän tulee joku kerrostalo, niin sen ylin kerros voi olla samalla korkeudella kuin mistä tää seuraavan katutason ensimmäinen kerros lähtee. Sä voit niinku hyppää omalta pihalta toisen niinku kerrostalon katolle, jos rakennetaan tarpeeksi lähellä tuot seinään. Anteeksi. Vähän... Ai. Hei, kattokaa! Tää me ollaan 17 simeleonia voitolla joka kuukausi. Uhuh. Mä itse asiassa katselen vähän enemmän näitä alueita, jos mä rupeen nostaa noita tiheystasoja. Tiheään on sitä harvaan. Tiheään.
harvaan. Keskitiheään. Me voitais toi muuttaa kans keskitiheään. Siinäkin saa vähän laittaa. Harvaan. Harvaan. Mä en välttämättä nyt lähde niinku laajentamaan. Jos mä yritän niinku lähteä rakentaa ylöspäin. Edelleenkään mulla ei mitään hajuu, niin mitään muistikuvaa hajuu tän pelin mekaniikoista enää, varsinkin nyt kun on ollut taas pitkä tauko tässä pelaamisessa. Paikallisteiden liikenne ruuhkautuu tällä tienpätkällä. Jaa. No. Tehdään nyt näin. Mä en muista, teiks mä viimeksi, mut oliks mä suunnitellut, mut tostahan vois periaatteessa vetää tien. Meneekö se suoraan? Ei voi rakentaa. No, ei sitten. Ei sitten. Mennään sitten helikopteritehtävä. Aivoja aivottomille. Lääkintähelikopteri on lastattu täyteen jäihin pakattuja tuoreita aivoja. Delicious, niinku kaverini Jorma sanoi sen. Jota kukaan ei tuntunut käyttävän. Laitetaan lasten nopeasti salaiseen mausteaivotehtaaseen. Nerokkaasti naamioitu tehtaani näyttää samalta kuin kemikaalisäiliö, joten kukaan ei epäile mitään. Etikkaliemeen säilytetyt aivot ovat maailmanvalloitussuunnitelmani perusaines. Toi jätkä on pikkusen sekasin. Ei mitään. Tää menee. Hei, mun huima tulee. Wow. Ready to fly, Mr. McD. Mr. McEpe. Viedään aivoja aivottomille. Viedään joku sekopään salaiseen paikkaan aivoja. Siellä se on. Aivoja aivottomille. Haha, tuoreita aivoja ja vielä yhtä ehjinä. Ja kohmeisina. Ja vieläpä yhä ehjinä ja kohmeisina. Anteeksi, osaan suomea. Lentotaitosi ovat paremmat kuin uskoinkaan. Salainen zombitehtaani nerokkaasti naamioitu kemikaalisäiliö lämmittelee ja liukuhihnojaan. What? Epetropolis tuntuu tarvitsevan yliopiston, jotta saa lisää korkeasti koulutettuja hulluja tiedemiehiä avuksi salaisen zombit. What? Mitä? Mä en muista mitään näin pähkähullua tästä pelistä. Onko mä ikinä lukenut noita niin tarkkaan? Vittu tää on tää on pimeä peli. Epetropolis on täynnä sekopäitä. Joten vaikuttaa juuri minunlaiseltani kaupunkilta. Mitä aika näyttää? 10.10. 11.10. 12.10.2005. Mitähän sitä nyt touhuisi? Tontteja vaan haluttais kyllä lisää. Miksi ette ala rakentaa ylöspäin? Tehkää isompia taloja. Miksi ette lähde rakentamaan ylöspäin? Otetaan toi tosta vielä. Keskiviheän.
Mikä tossa on muuten ottanut? Ai niin, siinä on toi lukio. Otettaako meidän tantut mistään? Moottoriliikenteen valtakunta. No totta hemmetissä tää on. Tää on Tropolis. Lisätkää välittömästi määrärahoja. Puhtana pitää olla. No lisätään sitten vähän. Ole hyvä. No parikymppiä lisää. Paikallisteiden liikenneruuhka. Tällä tienpätkällä. Valtatieksi. Siis toi valtatieksi. Hitto, pitäisikö? En mä haluu. Mä haluan, että valtatie menee vaan tän kaupungin läpi. Paitsi tossa nyt sitten jotenkin katkee hetkeksi aikaa ja jatkuu taas. Very good design. Very good design. Käyttöaste 5%. Hirveän suuri. Pitäisikö se muuttaa valtatieksi? Kai se on pakko. Muutetaan se valtatieksi. Noin päin haluan. Verkoston lain. Miksi ei sovi? Miten niin ei sovi? Tehdääs näin. Siinä lähti porukoiden auto. Kokeilas nyt. Siis eiks mukaan junaradan vieleen voi tehdä noin isoa tietä? Häh? No kyllä mä toinen voin tehdä. Miksi en tähän? No nyt. Nyt alkoi homma hoitua. Brum. Täällä alkaa isot työmäärärakennelmat. Siinä on saamari teille valtatietä, ettei enää itkeä. Kytketään noin takas tosta kiinni. Onks liikennehelvetti kyllä tää teollisuusalue kohta? Siinä on teille valtatietä. Onks muuten teollisuusalueelle kysyntää? Keskitiheä. Eiks TM ollut maatalous? Eiks tää nyt keskitiheä? Voitaisko me laittaa tohon muutama? Noita. Tosta noin vaan kiinni. Oho, tossa ei mulle laitettu. Mitä tosta noin? En kyllä toisaalta ois halunnut ihan laittaa tänne niinku mapin rajaa asti kiinni, mutta no. Selvä nyt. Tappadapappada. Oliko meillä vettä? Sehän menee hikaisesti. Kyllä on typerää. Miksi pitää niinku, et joo joku parikymmentä neliöä jostain talon nurkasta jää saamatta vettä? Logics. Ja nousee isompia tehdasrakennuksia. Tai uusia tehdasrakennuksia. Tai jotain. Ei vitsi! Miten voi haukottaa? Voi olla tää ilma ja sit se, että on ollut koko päivä reissussa kaverien voikkaamassa. Jalkaa särki koko saamarireissu. Ei talot ala nousee. Toinkin mä halusin kyllä niin tietää, että miten mä saan niinku talot nousemaan ylöspäin. Koska
tässä pelissä on mun mielestä aina ollut pirun vaikeeta saada kerrostaloja. Tää muuten nousee. Sinne nousi. Ei nyt oikein suostu. Hei, mulla oli 100 miljoonia voitolla kuussa. Juu. No, me tehdään sit niin, että me nyt perhana rakennetaan lisää noita asutuksia. Tosta vedetään tiet läpi. Hei. Täälläkö on se kerrostalo? Oho. Sehän tuli piruiset tontit. Ihan mitä vaan. Jos meinaatte noi isot talot saada siihen, niin antaa mennä. Jos tulee viemäärä, niin sinun siellä ei oo vettä. No. Se vie nyt tohon tommonen läntti, missä menee kiskot. Ettei siinä oo vettä. Nyt siinä on porvariasuntoja täällä. Kattokaa nyt totakin taloa. Mä vitsi järvi melkein tuolla pihalla. No talo mahtuis tohon. Siinä on toinen. 2 korttelia melkein. No ei nyt. Eiks kortteli on yleensä yksi tämmönen 4? No mieti jos sulla on postilaatikko täällä, sä saat kävellä kilometrin hakee sitä postia. Siis ei sillä, että liikunta olisi mitenkään pahasta, mutta... Whatever floats your boat. Kato, sinne rupes nousee. Sinne muuten tulee vähän isompaa tullut. Mikä ei oo Simsitis niin kivempaa katsoa, kun talot nousee. Vasta muuten ylemmäs nousee kanssa. Perkele, sinulla on se tieni peralla. Toi on niin hieno, kun tuolla nousee eka semmonen hiekkatontti, sit jotenkin puff! Tulee toi parkkipaikka ja sit se on täynnä autoja 1-2. Porukat muuttaa ihan sairaan nopeesti. Niin nousee iso talo. 160. Jaha. Kattokaa nyt. Hienot on mäkitonnet. Mieti toskin, kun sä jätät tohon pihalle auton. Se on 45 astetta kallellaan se auto. Talvella kun toi on jäinen toi piha, niin sun autos kun sä ajat sen tohon, niin se lähtee saman tien liukut tonne naapurin tontille silleen kylkiellä. Mut hei. Kato, ja rupeaa tuossa lisää tollekin. Tää juttu toimi. Vaikuttaa ihan hyvältä. Kait, eiks vaan? Joo, täyttää kautta näyttää peukkua. Hyvin menee, eiks vaan? Joo. Mut hei oikeesti, niin pistäkää vaan lisää ehdotuksia, että mitä pelissä seuraavaksi tehdään. Mä kyllä otan niitä vastaan, kun en tiedä hittoakaan mitä tässä touhuisi. Alkaa ideat pikkuhiljaa loppuun. Miksi sitäkään toki ideoita mä luen kyllä aina, nyt mulle tulee niin ikävä kyllä niin vähän kommentteja, että orgasmi, jokainen kommentti on mulla kuin orgasmi, niin lisää vaan. Jeppille niitä. Ai. Pitäisköhän mennä nukkumaan tänään vähän aikaisemmin. Oho, se rupee sähköt loppumaan porukoilta. Mut hei! Tässä kaikki tällä kertaa. Me ollaan vihdoinkin päästy kuukausi tulossa voitolle. Yes. 230. 233, eiks niin? 233. Yes. Hyvin menee. Mutta tässä oli kaikki tällä kertaa. Me jatketaan sitten taas ensi kerralla.
ei muuta kuin morjesta vaan kaikille. Hellurei!